Tervehdys kaikkia, tervetuloa Toriksin uuden videon pariin. Varmaan arvaattekin mistä on kyse kerta. Tällä kertaa on tämmönen paita päällä. Elikkä mulla on kokin paita päällä. Hattuha mulla ei oo, koska se on koululla. En jaksanut laittaa päälle. Ja mä olin päättänyt, että näitä videoita, että Toniks kokkaa, ei tulisi enää. Mutta silti kello on nyt 11 yöllä ja mulla iski kauhea nälkä, jonka seurauksena päätin sitten alkaa kokkaamaan itselleni ruokaa. Ja jostain syystä sain semmoisen viksun idean, että tehdäänpä tästä taas video pitkästä aikaa. Elikkä mennään suoraan kokkauksen pariin. Ensimmäisenä pannaan hella kutoselle ja pannaan toinenkin hella kutoselle. Sitten nostaa nextia leveliä ja pannaan kattilaan vettä jonkin verran, mutta en vaan sano paljonko sitä pistetään, mutta kumminkin sitä pistetään sen verran, että saadaan hyvät ruuat aikaiseksi. Ja sitten kun on saatu paistinpannu ja toi kattila tohon hellalle, niin eiköhän meidän ole aika alkaa ruskettamaan jauhelihaa. Anteeksi tämä pieni sotku, mikä mun kämpällä on. En kerronutkaan siivota, koska en saanut tällaista ideaa päivässä aikaan, vaan keskellä yötä. On jauhelia saatu rusketettu ja on aika alkaa maustamaan tätä ruokaa. Vaiheessa tietenkin te ajattelette, että taasko tää Toniks tekee makaronia ja sellaista, mutta voin sanoa, että se on sinne päin, mutta se ei ole makaronia. Se selviää tässä videon jossakin vaiheessa. Epäilen, että kohta puoli. Maustelma löytyy aaromisuola ja grillausmauste ja tietenkin PPQn majoneesi. Ja sitten pari tällaista ruokakermaa. Naiset ja herrat, on tullut aika viimeinkin paljastaa mitä ruokaa me teemme. Ja me teemme tällä kertaa totta kai pastaa. Ja nyt on tullut viimeisen aika, eli kastikkeen siirto pastan sekaan. Kohta syödään todella hyvää pastaa. Ainakin viime kerralla tästä tuli täydellistä ja nytkin näyttää, että tästä tuli onnistunut. Ei ole ollenkaan pannut pohjaan, kaikki on buena. Ruoan tekemisessä meni ehkä joku puoli tuntia ja nyt meitä pitää pienen paussin, jonka jälkeen tehdään pieni koemaistiainen, että tuliko tästä hyvää ruokaa. Ja varmaan taas höpötellään jotain pientä ja sitten lopetetaan video. Eli pasta on valmiina ja tällä kertaa meillä on janojuomana banaanilimukkaa ja hetken kuluttua maistetaan ja sanotaan arvosanat, että minkä tälle ruualle tulee. Vähän jänskettää, että tuliko tästä nyt tarpeeksi mausteista. No niin, nyt on ruokakin vähän maustettu ja kyllä arvosanat ei ihan viiteen pojon yllyttänyt, mutta kyllä tämä ruoka saa nytten. Tää on aika hankala päätös. No, annetaan vaikka 3. Mä mietin tuossa 2,5, koska mausteita ei tullut valitettavasti ihan tarpeeksi. Meinasin tukehtua juuri jauhelihan palaseen. Ja ei sille mitään mahda. Viime kerralla oli aivan täydellinen ruoka, mitä mä tein tästä pastasta. Mutta nyt tästä tuli vähän semmonen, että ei ollut tarpeeksi mausteita. Kyllä, maistoin yhdessä vaiheessa, että olisi ollut tarpeeksi ja se maistui hyvältä. Mutta kun laittoin sitten tämän kastikkeen tuohon mun pastan sekaan, niin maku vähän tuli semmoiseksi omituiseksi, mutta kumminkin ihan syötävän hyväksi. Joten me nähdään taas seuraavassa videossa, ja tietenkin, missä on somet?